ne mennytkään? Se ei semmoisia puolella. No mun ne meni vaan tuonne toiselle puolelle silleen. Niin, koska joku muu. No nyt mä filmasin ihan turhaan. Lopeta tätä alku tätä. Joo, no okei, no mä... Otetaan vielä. Kannattaa varmaan lopettaa. Oikeesti. Kato, ei ne vielä lähde kuitenkaan, kun se ei oo puolella. Se on ihan varmasti ton kellon mukaan. Niin, moi. Wow! Juus! Ei ole! Juoskaa! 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 Toi oli hienoa.